Seuraavana vuorossa mies, joka on tällä keikalla ainoastaan sen takia, että se on järjestänyt tämän tilaisuuden. Löytää se sokea kanakin joskus vittu jyvän. Miika Pettersson, joka on tunnustanut jopa Kyllikkisaaren murhan, kun hän pääsisi julkisuuteen, satana. Iso kasa vittu riihimäkeläistä paskaa, Miika Pettersson! Kiitokset Antto, ja näistä lavasteista päätellen, niin sä oot timpurina vielä vähän huonompi kuin koomikkona. Et kun jäät purkaa näitä, niin varon nyt sitten, että et saa sahanpurua upslaakeihin. Suuttuvat vielä pukuvuokraamos. Kiva olla täällä tänä iltana, nimittäin jos mä en ois täällä, niin mä olisin kotona 6 lapsen, 2 koiran, 3 kissan ja 1 vesikauhuisen narritun kanssa. Tai sit mä olisin ojoista työsiirtomassa pelaamassa merisalan kanssa mölökkyä. Mutta tätä sakkea kun katsoo, niin luulisi, että ollaan Tallinnan laiva C-hytissä. Siellä autokanne alapuolella. Oikeesti Suomen turhimmin ja julkisten kerma ja 3 persettä olevaa koomikkoa ja 1 persettä antava. Eli Ali. Ali, sä näytät siltä niin kuin Allah olisi päättänyt tehdä sitä kehitysvammaisen. Ja niinhän se tekikin. Ei vaan Alilla ollut kaiken puolin vaikeeta. Niin koomikkona, semi-ihmisenä kuin muslimina. Suomalaiset niin kuin nauraa sillä usein kadulla ja harvemmin lavalla. Ja eikä oikein omatkaan arvosta. Kunnon muslimit vierestä Alia, koska se silloin tapana nukkua pommia ja missata lennot. Renne on muuten sitä mieltä, että AIDS tuli siitä, kun Ali tai joku muu neekeri nussi paviaania. Mutta niin kuin tämä ilta on meille kaikille osoittanut, niin ei siitä ei tullut AIDS, siitä tuli kataja. Niin että yhdestä taudin kantajasta toiseen, niin hei Anitta. Anitta on kortiton rekkalespo Tampereelta. Tai se haluaisi olla. Oikeasti se on ylilihava omaishoitaja Juupajoelta. Heterona utelias, koomikkona keskinkertainen ja vitsinä hillitö. Anittan tasapainoinen olemus ja terve suhtautuminen rakkauteen juontaa juurensa siitä, että Anittan vanhemmat tapas toisessa nuorella iällä pirkanmaalaisessa syksyillassa. Sinä ruskan kirjailmat vaahteralehdet rapisi tummansinisten navettasaappaiden alla, kun tuleva isä talutti aavistuksen vastahakosta äiti orapiilla ja aidan siimekseen, ja missä Sulho vietteli neitonsa rajulla niskalenkellä nurmivuoteeseen, ja siellä katselta peitossa ja pariton sukkasuussa heidän rakkautensa sai lihaisen ilmentymän, joka oli raju, yksipuolinen ja armeliaan nopea. En mä silti halua väittää, että se tapa, jolla Anitta siitettiin maailmaa, olisi jättänyt jälkensä. Tai että Anitta olisi kylmä ihminen, mutta tuolla takahuoneessa se varasti Eskon tikkari ja kusi katajan kengille. Mutta ei Anitta silti ole tämän porukan ainoa reviiritietoinen ja sokerihumalainen öykkäri. On meillä tänään täällä myös Jetro. Moni ei muuten tiedä, että Jetro on muumipapa ja Björn Walrusin lehtolapsi. Ja se johtuu siitä, että Jetro ei näytä siltä. Vaan Jetro näyttää sitä pulokskalta turkulaisesta koulupajalta, joka kerran viikkoon hukkasi isomummin virkkaamaan pipo. Ja jonka keskijakaus kasteltiin aina anikaisten ala-asteen pisuaarissa. Sanakokeesta tuli 4+ ja varissuon pojilta turpaa. Eväsämpylät loppu aina kesken ja kaakaot kaatu maahan. Tarran lenkkarit meni väärään jalkaan, pulukka halakesi ja reissuvihko jäi kouluun. Kuperkeikkakin jäi kuntotestissä puoleen väliin.
Ei se oikeasti ole hauskaa. Se on itse asiassa surullista. Ja surullisinta tässä on se, että Jetro oli siellä liikuntamaikan sijaisena. Mutta Jetron kohdalla pitää kuitenkin kunniaksi mainita se, että Jetro lupautui tähän roastiin heti. Toisin kuin kiinteistö Kaisa. Se löi mulle luurin korvoa. Saattoi kuitenkin liittyä siihen, mitä mä siitä kysyin. Mä sanoin, että meillä olisi täällä roastissa yhden narsistisen, isoperseisen, verottajaa kusettava, ulosottokierteisen Bling Bling Prinsessan paikka auki. Ja kun ei Kaisa tullut, niin sit pääsin minä. Esko. Äsken takahuoneessa Esko kysyi multa, että mitä siellä linnassa tehdään. Niin mä vastasin, että mulla oli ainakin tapana hakata kaikki, jotka kyseli tyhmiä. Mutta jos sä Esko tarkoisit sitä, että mitä sä siellä tekisit, niin luultavasti pitkälti sitä samaa kuin siviilissä. Tanssisit öljyttynä. Eskohan ylpeilee sillä, että siitä ei kukaan aina saa otetta. Niin Esko jälleen kerran liikaa öljyä. Esko oli erityisen ylpeä siitä, että sen eksa osasi ihan itse tulla lankulta alas altaas. Toisaalta on sen pariskunnan elämässä saavutus. Mutta Esko, nyt kun susta on tullut isä, niin sun pitää alkaa ajattelemaan terveyttä. Että tuoni, mieti ihosyöpää ja ota mallia tuosta JP:stä. Kisaat auringon kanssa vaan siitä, kumpi on enemmän pilves. Susta JP, mä en sano mitään, koska mä tunnen sut hetkittäin paremmin kuin sinä itse ja mä tiedän, että sä et kestä. Remonttireiska. Vituttaa tommonen äijä. Nalle karhu ja kätevä käsistä. Olisit edes homo. Jos me oltais tellikavereita, niin me iltaisin tehtäis puutöitä, vaikka jotain reikää porattaiskin. Ja Joonas, hei. Tuu pois sieltä TV:stä. Ne tekee siellä ohjelmaa. Mutta näistä kolmesta kuolasuusta päästäänkin sitten siihen neljänteen tunnevammaiseen homoon. Heissarrenne! Hyreede! Renne näyttää siltä, kun mun pitäisi näyttää. Kymmenen vuotta lusin on vetänyt piriä ja hormoneja. Tässä porukassa Renne on itse asiassa ainoa, joka pärjäisi siellä linnassa. Se voisi olla hyvinkin pidetty sellikaveri. Renne selkä on kuin kiva kuvakirja, niin Renne ajassa ei kävisi aika pitkässä kuin mitä lukee. Rennehän paljasti herkän puolensa itkemällä Idolsissa. Niin tuo, mutta monihan ei oikeasti tiedä sitä, että se on hyvä ihminen tuo Renne. Se tekee paljon vapaaehtoistyötä, varsinkin saksan kielen viittoma tulukkina. Renne hurmas nykyisen elämänsä rakkauden runolla. Ihan itse oli kirjoittanut. Ja se runon nimi oli, että turpaa. Ja se meni näin, että mitä antaisin miehelle, jolla on jo kaikkea? Mutta Rennen kirjalliset intoimot ei päättänyt siihen. Nyt se on päättänyt, että hän rupeaa kirjoittamaan omaa treeniblogia. No mikä siinä? Eihän se ole kuin 7 luokan päässä. Renne tuolla takahuoneessa yllytti Jetroa ottaa tatuoinnin, mutta
Ei Jotro oikein lämmennyt, kun se pelkää, että se puhkee. Ja nyt me voidaankin siirtyä sitten illan suurimpaan puhkeamista odottavaan kuplaan. Janne Kataja. Janne, kun mun piti kirjoittaa susta juttuja tähän roastiin, niin mä yritin samaistua suhun. Ja mulle tuli sellainen tyhjä ja lahjaton olo. Liet, jos nämä jutut ei naurata, niin sun pitää Janne pyytää iteltäsi anteeksi. Mä kuuntelin jotain sun paskaa radio-ohjelmaa viime kesänä. Siinä sä vedit ihan kylmästi yhden JP-jutuista sanasta sanaa. Vitu amatööri. Täällä ei varasta muu kuin minä. Ja ikämintä tässä on se, että sulla ei ole mitään, mitä voisi pölliä takaisin. Tai kyllä me yritettiin, mutta JP ei oppinut millään pingviinitanssia. Totuus on kyllä se, että mä en Janne koskaan pystyisi siihen, mihin sinä. Koska kaikesta huolimatta mulla on aivot ja hitunen itsekunnioitusta. Yleisesti luullaan, että sä houkuttelet ihmisiä muuttaa riksuun. Mutta kun mä tulin linnasta siviiliin, niin sä pyysit mun muuttaa muualle. Etten sitten tiedä. Saattaa sillä olla joku luonnollinenkin selitys, että tuski ryhävalas ja pingviini pitkään viihtyy samassa lammikossa. Lopuksi pitää sanoa se, että ollaan Janne lahjattomuudesta kuinka liikuttava yksimielisiä tahansa. Niin kyllä Jannella on vaihtoehtoja. Janne on nimittäin niin huonosti varusteltu, että sillä se voisi lyödä läpi kääpiöpornossa. Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Kiitos Janne. Mika Pettersson.